No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttuloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tän videon aiheena on YouTube blogipäivä. YouTube blogipäivä 69. Joo, mä halusin nyt kuvaa tänne siellä pystysuunnalla. Vaan yhden video. Ei sen enempää. Kuvan sitten muut. Niin kuin maakatasosta. Halusin vaan tänne sen välillä. Joo, meillä on yksi jakso, niin sitten tosin taas saavutettu tavoite. Jos te nyt ihmettelitte, että mitä mä laitoin jääkaappiin, niin mä laitoin ruokaa, viikonloppuruuat. Tänään mun piti olla siivouspäivä, mutta kyllä mä vähän itse jos siivosinkin. Eilen kun mä kävin kaupassa, niin joku pikku Sälli, pikku Jonne, vai mitä sitä on nyt kutsui. Niin, se tunnisti mut, vaikka mulla on kasvomaski naamalla. Niin se tuli kysymään. Hei Jonttuloks, saaks nimmari? Mä olin sille, ei mä nyt jakso. Ei se sit pahastunut, se ei vaan sano, että okei. Ja eilen kaupungilla huudettiin väärällä nimellä, eli Joutu. Vaikka kiusaajat hyvin tietää, että mä en ole mikään Joutu. Niin miksi ne pitää tota kutsua väärällä nimellä? En ymmärrä Jonneja. Hyvin tietää, että mä en ole joutu, niin silti pitää kutsua. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt sitten tässä ja se on sitten MOR. Eli moro!